No niin, tervetuloa taas Freda 42-iltaan, joka jälleen kerran koronajuttujen takia on vähän tämmöisellä erikoisjärjestelyllä, että jos katsot tätä tyypilliseen Freda-ilta-aikaan, niin tämähän ei ole live, mutta sehän ei tietenkään minua haittaa, koska sinä olet siellä, me ollaan täällä, tai minä plus vieras ollaan täällä, ja tänäkin iltana, tai ihan sama milloin katsot tätä videoa, ollaan sun kanssa miettimässä jotain, millä toivottavasti on sun elämälle merkitystä, koska Freda 42 illat, koko se aika, kun me ollaan näitä iltoja tehty, niin se keskiössä on aina ollut se ajatus, millä on oikeasti väliä meidän elämälle. Ja näihin teemoihin pureudutaan tänään tämänpäiväisen vieraan parissa. Istu tässä vieressä, nimensä on Teemu Haataja, ja puhutaan paastosta. Miksi tämä aihe merkitsee sinulle jotain, Teemu? Mä oon löytänyt paastoamisen apuvälineeksi hengellisen elämäni hoitamisessa, ja kun sitten sain pyynnön tulla keskustelemaan siitä, niin otin sen ilomielin vastaan sen kutsun. No, tämä kuulostaa hyvältä. Mä voisin heti kertoa sulle tämmöisen. Tiedätkö, Teemu Haataja, mikä on 5 AM Club? En. Okei. No 5 AM Club on joku tämmöinen terveysvillitys, että herätään tyyliin 5 ja ruvetaan sitten harrastamaan niinku liikuntaa ja niinku kaikkea tämmöistä. No mä en ole ollut tämän fani, mutta mun on ollut oma paheeni ja sen nimi on 2 AM Club. Se tarkoittaa sitä, että kello 2 yöllä ruvetaan yösyöpöttelemään ja sehän sitten tietysti tämmöinen tapa syödä voi sitten kertyä tässä pikkuhiljaa tänne. Ja on sitten ruvennut harrastaa tämmöistä kuin intermittent fasting, eli välillä paastotaan, välillä ei paastota. Onko sulla ollut jotain tämmöisiä omia paastokokeiluja ja miten ne on sulla mennyt? Mä oon alusta lähtien paastonnut hyvin pitkälti kirkkovuoden paaston aikojen mukaisesti ja hyvinkin voisiko sanoa läntisen paastoperinteen mukaisesti, että mä oon hyvin vähän testannut mitään tämmöisiä uusia tai itse keksimiäni paaston muotoja. Okei, perinteinen paastoajamies, eli sä et ole tällainen niin kuin muotityyppi, että kun kehitetään tämmöinen niin kuin uusi ihme juttu, niin lähdetään sitten siihen. En kyllä, mä oon hyvin kaukana semmoisesta. Okei, mä oon saanut susta toisaalta siis sen niin kuin ajan, mitä suolen persoonana tuntenut Slöyle, niin ehkä susta on tullut niin kuin semmoinen viba, että sä haluat niin kuin etsiä jotain, mikä on koeteltu, mikä kestää ja mikä ei ole hetken villitys. Joo, mulle on ollut aina tärkeää etsiä niin kuin monellakin kirkollisen elämän tai uskonelämän alueella niitä suuntaviivoja kirkon perinteestä. Se on koeteltua, hyväksi havaittua, siinä takana on paljon viisautta ja syvällisyyttä. Ja sieltä mä niin kuin ammennan myöskin sit paastossa kirkon paastoperinteestä. No, nyt me eletään Suomessa ja jos ajatellaan niinku sitä, että mitä paasto niinku sanana sanoo, niin ehkä just niinku tavallaan, no mitä mulle tulee niinku helposti mieleen on just, että yli Iltalehdessä joku otsikko, että hei noudata tätä paastoa, niin sitten sulle tapahtuu jotain kivoa juttua, mutta sitten niinku kristillisen perinteen näkökulmasta paasto on vähän ehkä jotain muuta kuin vaan sitä, että se ei ole mikään niin vaan self-help-strategia, niin mitä paasto tarkoittaa niin kuin Raamatussa? Mitä se on siellä? Raamatussahan paasto on joistakin ruoka-aineista luopumista ja syömisen vähentämistä. Se on niin kuin hyvin selkeästi Raamatussa tämmöinen niin kuin ruokapaasto. Mutta toisaalta sitten Raamatussa korostetaan sitä, esimerkiksi Jesajan kirjan luvussa 58, että paasto ei saa jäädä vaan ulkoiseksi, vaan sen tulee johtaa tämmöiseen jatkuvaan niin kuin mielenmuutokseen, sen tulee johtaa oikeudenmukaisuuteen, köyhien auttamiseen, voisiko sanoa oikeaan Jumalan mielenmukaiseen elämään. Mikä se on se kohta? Siis siellä on jossain se kohta, missä on joku juttu, että eikö se ole se paasto, mihin mä mielistyn, että te vapautatte sorretut ikeestä tai joku tämmöinen. Onko se Jesajasta? Jesajan kirjan
luvussa 58 sanotaan näin, mä voin lukeekin sen, jos haluat, mulla on se tässä näin. Noniin. Eli sieltä jakeesta 3 jakeeseen 7. Paastopäivänäkin te ajatte omia etujanne, te ahdistatte niitä, jotka raatavat teidän puolestanne. Riitaa ja katkeruutta teidän paastonne tuottaa, raakoja nyrkin iskuja. Te ette enää pidä sellaista paastoa, joka kantaa rukoukset taivaisiin. Tuollaistako paastoa minä teiltä odotan, tuollaista itsenne kurittamisen päivää. Sitäkö, että te riiputatte päätänne kuin rannan ruoko, pukeudutte säkkivaattaaseen, makaatte maan tomussa, sitäkö te kutsutte paastoksi Herran mielen mukaiseksi päiväksi? Toisenlaista paastoa minä odotan, että vapautat syyttömät kahleista, irrotat ikeen hihnat ja vapautat sorretut. Murskaat kaikki ikeet, murrat leipää nälkäiselle, avaat kotisi kodittomalle, vaatetat alastoman, kun hänet näet, etkä karttele apua tarvitsevaa veljääsi. Siinä on todella vahva hyveeettinen sanoma ja semmoinen sosiaalisen oikeudenmukaisuuden sanoma. Joo, se ajatus on se, että paaston tulisi olla hengellisen elämän apu, joka johtaa ihmisen pohtimaan ja etsimään Jumalan tahdon mukaista elämäntapaa ja ennen kaikkea tietysti Jumalan läheisyyttä. Jumalan ottamaan vastaan hengellisiä lahjoja Jumalalta. Se on tosi kiinnostava, että tavallaan se, miten ehkä niin kuin voidaan joskus modernissa kulttuurissa hahmottaa paasto, niin se on aika semmoinen minäkeskeinen juttu, että nyt minä teen tätä, minä teen tota, minä pidättäydyn. Mutta sitten tässä on niin vahva jotenkin se, että kyse ei ole nyt vaan niin kuin susta, vaan kyse on sinun suhteesta myös ympäristöä. Millainen ihminen sä oot ja miten sä kohtelet niin kuin muita. Niin mitä tämä, niin kun, siis tässä on niin vahva semmoinen niin hyveeettinen ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden näkökulma, niin mitä ajatuksia niin just tämä painotus sussa niin herättää? Millä lailla paasto niin tähän vaikuttaa? No yksi paaston tämmöisistä keskeisistä, voisiko sanoa ulottuvuuksista, on historiallisestikin ollut se, että paastoava on lahjoittanut yksinkertaisemman ja edullisemman ruokavalion myötä säästyneet varat köyhille. Eli se on jo ihan historiallisesti ollut tämmöinen paaston yksi ulottuvuus. No, tänä päivänä tietenkään paastoruoka ei yleisesti ottaen ole edullisempaa kuin sitten muu ruoka. Mutta että tämä ulottuvuus olisi hyvä säilyttää paastossa tänäkin päivänä. Eli paaston aikana, paastotessani, mä miettisin, voisinko antaa nyt tämän paaston ajan niin kuin, ikään kuin oikein alleviivaamiseksi enemmän köyhille kuin normaalisti. Köyhien avustaminenhan kuuluu kristittyjen elämään jatkuvasti. Ja tätä mä haluan painottaa, ettei me rikkaiden länsimaiden asukkaat unohdettaisi sitä, että meidät on kutsuttu auttamaan köyhiä suhteessa tuloihimme jatkuvasti. Se ei ole vaan semmoinen, että parina jaksona vuodessa niin mä sitten voin jotain antaa, vaan ei. Meidät on kutsuttu auttamaan jatkuvasti, mutta että näinä jaksona mä voisin miettiä sitä, voisinko mä antaa jonkun ekstralahjan. Voisiko tämä jakso olla semmoinen, jolloin mä pystyisin vielä paremmin elämään kutsumustani kristittynä todeksi tällä uskonelämäalueella. No, jos sit ajattelee niin kuin siitä näkökulmasta, että määritelmällisesti paastoaminen tarkoittaa sitä, että sä voisit syödä tai tehdä jotain muuta, mutta sä et tee. Eli se on tavallaan vapaaehtoinen. Kukaan ei niin kuin pakota sua, että sun on pakko, vaan se vapaaehtoisen valitsemisen akti, se, että sinä valitset antaa tämän, niin tuntuu, että jotenkin se on myös niin kuin hyvin merkityksellinen osa tätä kaikkea, että minä opettelen antamaan ja luopumaan ilman, että mun täytyy. Kyllä. Niin. Joo, se on yksi niistä muista painopisteistä, joita mä pidän hirveän tärkeänä paastossa. Tämä, että se kehittää itsehillintää.
kun paastoava vapaaehtoisesti luopuu jostakin sinänsä hyvästä. Eihän me sanota, että joku ruoka olisi jollakin tavalla huonoa tai että siitä tulisi luopua ikään kuin sen ruoan takia. Vaan me otetaan kaikki ruoka kiitoksella vastaan. Mutta kun mä luovun jostakin hyvästä vapaaehtoisesti, niin silloinhan mä tietyllä tavalla treenaan itseäni sanomaan ei silloin, kun mun täytyisi luopua jostakin pahasta. Eli se kehittää mun itsehillintää, mun itsekuria, kun mä luovun jostakin hyvästä vapaaehtoisesti. Ja sä voit silloin, jos sä opettelet tavallaan sanomaan hyville asioille ei, niin silloin sä myös entistä enemmän opit sanomaan sitten todella hyvillä asioille kyllä. Että sä et niin kuin lähde ihan jokaiseen, vaan joka näyttää vähän hyvältä. Ehdottomasti, koska tämähän on yksi niitä paaston keskeisiä ulottuvuuksia. Paastoava keskittyy kaikkein tärkeimpään, hengelliseen elämään, Jumalaan. Siihen, että Jeesus Kristus, Herra, on minunkin syntini sovittanut, tuonut minullekin anteeksantamuksen ja iankaikkisen elämän uskossa vastaanotettavaksi. Tähänhän mä keskityn, kun mä paastoan, niin mä itse asiassa keskityn ensisijassa tähän evankeliumiin. Otan vastaan ja niin kuin oikein syvennyn ja reflektoin Jumalan armoa ja hyvyyttä. Niin. Vapaaehtoisesti, et pakon takia. Ei pakosta, eikä ansiosta. En mä kuvittele, että se on joku suoritus, että Jumala katsoo, että no niin, tuolla se Teemu pidättäytyy jostakin, ja onpa se hyvä poika, ja kyllä on pitkälle päässyt hengellisyydessä. Niin. Kaikki tämmöinen on paastosta kaukana, oikeasta paastosta. Se on vähän niin kuin sitä näön vuoksi, niin kuin yritetään nyt vaan näyttää vähän paremmilta tyypeiltä. Kyllä. Niin. Kyllä. Eli paastossa ei suinkaan ole kyse siitä, että paastoava ajattelee suorittavansa jotakin, miellyttääkseen Jumalaa, tai saati sitten ajattelee ansaitsevansa jotakin, vaan ihan päinvastoin siitä, että hän tällä tavoin hakee keinoja keskittyä kaikkein tärkeimpään, kaikkein suurimpaan, kaikkein parhaimpaan asiaan elämässä, Jeesukseen, evankeliumiin, syntien anteeksiantamukseen. Ja siihen, että rakastaa lähimmäistä niin kuin itseä ja jotenkin, että se Jumalan ja lähimmäisten rakastaminen, kaikki menee jotenkin semmoisena niin kuin yhtenä. Niin, tämä on sitten ikään kuin luonnollinen seuraus, että mitä enemmän mä tulen hengellisesti hoidetuksi, niin. Mitä syvemmin mä ymmärrän Jumalan rakkauden, niin sen enemmän se herättää mussa myöskin halua olla välittämässä sitä siunausta ja sitä rakkautta eteenpäin. Ja jos me katsotaan Raamattua, mitkä on niitä asioita, joita profeetat, apostolit ja Herramme sitten siellä painottaa, niin kyllä se köyhien auttaminen ja hädänalaisen auttaminen niin kuin tämmöisissä akuuteissa tilanteissa, niin kyllä se on niin kuin tosi korkealla niissä kehotuksissa. Mulla tulee pari juttua tuosta mieleen, mitä sä oot sanonut. Tuli vielä nopeasti palatakseni siihen, mitä mä sanoin aiemmin, että kun mulla on ollut se vähän se huono tapa, se 2 AM Club, että tulee yösyöpöteltyä ja sehän ei ole kauhean hyvä juttu. Sitten se on aika hauska, siis mulla on siis kämppiksiä ja sitten yksi yö oli taas tullut syöpöteltyä ja sitten seuraavana päivänä sitten, kun hän kämppistä tiesi, että mulla on tämmöinen ongelma, hän oli kysynyt, että no taasko olit syönyt, ja sitten mä sanoin, että no joo, että oli niin hyvää ruokaa, että ei voinut mitään. Ja sitten hän sanoi mulle, että tuo on vale. Mä tajusin, että niin, että taas mä selitän itselleni, että joo, että mä en vaan voi mitään, että ikään kuin tulee joku mielihalu, niin mä vaan otan sen, koska on nälkä, koska haluaa välttää kärsimyksen. Jotenkin se tuntuu, että paasto ehkä tuo semmoisen realismin ja rehellisyyden silleen, että itse asiassa me voidaan hallita meidän impulsseja, tai ei ehkä impulsseja, mutta se, mitä me tehdään niiden kanssa, että se tietty rehellisyys niin jo tekosyyt pois. Ainakin itsellä on ollut se kokemus. Joo, kyllä se vahvistaa sitä itsehillintää. Toki täytyy sanoa, mihin sä itse asiassa viittasit tuossa näiden muotipaastojen kohdalla, että eihän paasto ole mikään ihmelääke. Niin. Et kun mä nyt paastoan, niin mä pystyn vastustamaan kaikkia pahoja ajatuksiani ja himojani, ja musta tulee jollakin tavalla niin kuin hengellisesti tosi vahva. Ei se näin ole ainakaan mun kokemusmaailmassa laisinkaan, vaan kyllä ne paaston hyödyt on ehkä sitten
havaittavissa paremmin vasta semmoisen niin kuin syvemmän pohdiskelun ja tämmöisen kokonaisvaltaisen oman elämän analyysin myötä. Niin. Että sitten sitä huomaa, että hetkinen, että kun mä nyt oon tottunut vaikkapa paastoamaan tällä tavalla ja näin, niin enemmän, tai monista paastoon liittyvistä hyvistä asioista on kaiken tämän mun oman syntisyyden ja heikkouden keskellä kuitenkin tullut luonnollinen osa mun elämää. Niin. Että mä olen oppinut vaikkapa siihen, että mun tulee pyrkiä kohtuuteen. Mä olen oppinut siihen, että mun tulee olla valmis antamaan omastani muiden hyväksi. Ja näin mä huomaan, että niistä tulee jollakin tavalla luonnollisempia ja osa mun elämää. Ei sen takia, että mä olisin jollakin tavalla niin kuin päässyt syntisyydestäni tai musta olisi siinä mielessä tullut parempi, vaan Jumala on tällä tavalla käyttänyt tätäkin ikään kuin apua hengellisessä elämässä kouluttaakseen mua ja ikään kuin tehdäkseen työtään minussa. Niin se on vähän erilainen tulokulma kuin esimerkiksi, jos ajatellaan niin kuin tämmöistä niin kuin itämaista uskonnollisuutta tai uushenkisyyttä, jossa paastolla voi olla tämmöinen ikään kuin tarkoitus, että sillä pyritään niin kuin, jotenkin löytämään jonkinlaista semmoista valaistumista tai sellaista niin kuin omaehtoista, miten se sanottaisiin, omaehtoista henkisen elämän ylevyyttä, on hienosti sanottu, niin jotenkin tuntuu, että tässä on paljon enemmän semmoinen kyse niin kuin suhteesta Jumalaan ja suhteesta muihin ihmisiin, ei vaan siihen, että sä teet jotain itseksesi. Kyllä. Mun mielestä hirveän hyvin tiivistetty. Ja mä muistuttaisin siitäkin, että kristillisen paaston tarkoitushan ei ole tämmöinen niin kuin ruumiin ylenmääräinen niin kuin uuvuttaminen tai nälässä pitäminen. Ei se ole se ajatus, niin. vaan kyllä se niin kuin on enemmänkin se keskittyminen, ajan löytäminen, itsehillinnän kehittäminen. Ajan löytäminen on muuten tärkeä. Ja toisten tarpeiden niin kuin, tämmöinen tietoinen pohtiminen ja siihen vastaaminen ja toisaalta sitten juhlan ja paaston aikojen rytmin löytäminen. Et kun paastoaa, niin osaa myöskin sitten paremmin arvostaa suurta juhlaa ja niitä yltäkylläisiä lahjoja, mitä Herramme meille jatkuvasti antaa. Ja se on jotenkin niin, se on hyvin elämänmakusta, mitä sä sanot. Se on jotenkin semmoista, mikä tähtää siihen, että ihminen löytää levon, rauhan ja todellisen ihmisyyden myös tämän avulla. Ja nopeana kommenttina pakko vaan sanoa, että mä oon viime aikoina miettinyt hirveän paljon sitä, että miten miten ihminen voi harjoittaa empatiakykyä. Koska mä oon joskus miettinyt, että nykypäivänä voi olla aika kovia arvoja ja ehkä semmoista itsekkyyttä, itsekeskeisyyttä, niin jotenkin tämä tuntuu myös olevan semmoinen hyvä tapa harjoittaa empatiaa. Tai ainakin tulee mulle semmoinen fiilis tuosta Jesajan kohdasta. Joo, kyllä, näin mä ajattelen ja voisiko sanoa näin, että paasto ja diakonia kuuluu yhteen. Hei, toi oli hyvä. Paasto ja diakonia kuuluu yhteen. Ja tavallaan empatiahan on diakonia ytimessä. Näin mä ajattelen, että nimenomaan, että paastoava johdetaan, Jumala johtaa paastoavan miettimään lähimmäisen tarpeita ja vastaamaan niihin. Ja tässä yhteydessä mä haluaisin vielä tuoda esiin semmoisen tähän liittyvän teema, jota ehkä harvemmin käsitellään. Nimittäin koskaan ennen maailman historiassa ei ole ollut tilannetta, jossa olisi yhtä helppo auttaa kärsiviä lähimmäisiä kaukana. Totta. Ei ikinä ennen ole ollut tilannetta, ennen kuin modernilla ajalla, että sinä ja minä pystytään tässä auttamaan meidän kärsiviä lähimmäisiä vaikkapa Afrikassa, Aasiassa, Lähi-idässä, yhdellä nettipankin napin painalluksella.
niin kukaan ei yksin saa aikaan mitään suuria ja ihmeellistä, mutta kun me ollaan osa sitä yhteisöä, Kristuksen kirkkoa, joka kiittää vapaasta armosta, evankeliumista, iankaikkista elämästä, joka saadaan ilman mitään omia ansioita, niin silloin me ollaan myöskin, kun me annetaan ja autetaan, niin me ollaan myöskin saamassa aikaan ihan oikeasti suuria asioita jossakin kaukana, missä me ei ehkä edes koskaan päästä käymään elämässämme. Niin. Kristuksen kirkko on tämmöinen ihmeellinen orgaani, joka osaa ottaa tämän päivän mahdollisuudet ja teknologian käyttöön, kun se etsii keinoja viedä evankeliumia ja apua kaikkialle maailmaan. Nythän on tämä näkökulma, minkä jaothan on ajankohtainen, koska mehän ollaan kirkkovuodessa nyt lähestymässä sitten sitä aikaa, kun on niin sanottu iso paasto. Selvyyden vuoksi, kerrotaanko lyhyesti, että niin kuin mitä tarkoitetaan pienellä paastolla ja isolla paastolla kirkkovuoden kulussa? Joo, eli pieni paasto on niin sanottu adventtipaasto. Se alkaa ensimmäistä adventtisunnuntaita seuraavasta maanantaista ja kestää jouluaattoon asti. Ja suuri paasto on sitten ennen pääsiäistä kirkkovuodessa oleva paaston aika. Se alkaa tuhkakeskiviikosta ja kestää sitten sinne pääsiäispäivään. Ja nyt kun ollaan kirkkovuodessa tässä vaiheessa, niin mitä sun mielestä tavallisen ihmisen olisi hyvä alkaa tekemään tai harjoittamaan, kun aika koittaa kirkkovuodessa? No on hyvä tietysti tehdä selväksi, että tämmöiset määräaikapaastot niin kuin tietyistä ruokalajeista tai ruoka-aineista pidättäytymiseen eivät ole välttämättömiä Jumalan palveluksen muotoja, jotka sitosivat jokaista ihmistä. Haluan ehdottomasti korostaa sitä, että paaston tarkoitus ei ole sitoa, vaan vapauttaa. Mutta jos me kysytään, että miten mä voisin ruveta paaston aikaa huomioimaan, miten voisin paastota, niin kyllä mä sitten ajattelen, että luonnollista on etsiä niitä paaston muotoja kirkon paastoperinteestä. Ja siellä paasto kyllä ymmärretään tämmöiseksi ruokapaastoksi, pidättäytymiseksi jostakin tietyistä ruoka-aineista tai ruoan määrän vähentämiseksi. Eli jos haluaa tämän tyyppiseen paastoon tutustua ja tämän tyyppistä paastoa kokeilla, niin meille luterilaisina läntinen paastoperinne on kaikkein läheisin ja luontevin. Ja siinä paasto on lähtökohtaisesti ymmärretty lihasta pidättäytymiseksi koko paaston ajaksi tai tiettyinä paaston päivinä, erityisesti perjantaisin, ja ruoan määrän vähentämiseksi. Jokainen voi miettiä, mikä olisi se paastoamisen tapa, mikä itselleen sopisi, mutta tämä nyt on ainakin semmoinen läntisessä paastoperinteessä vakiintunut tapa paastota. No mitäs sitten, kun on tavallaan niin kuin erilaisia niin kuin paastoja, että on niin kuin ekopaastoa ja erilaisia, niin kuin, että nyt vaikka tämän paaston ei kiinnitä vaikka erityistä huomiota hiilijalanjälkeen tai tälleen, niin onko tämmöinen yhtä hyvä? Mä en pidä niitä ollenkaan huonoina vaihtoehtoina. Jos ajatellaan vaikka ekopaastoa, niin siihenhän saa, kun se hengellisesti oikein ymmärretään, niin oikeastaan hyvin pitkälti samoja elementtejä kuin ruokapaastoonkin. Eli se kehittää itsehillintää ja se johtaa miettimään luomakunnan tilaa ja sitä kautta ilman muuta myöskin lähimmäisten parasta. Sekin saattaa olla tämmöistä aikaa säästävää, jota voidaan käyttää ihan samalla tavalla tämmöisen keskittymisen apuvälineenä. Yhtä lailla ekopaasto on jostakin luopumista, jolloin se rytmittää paaston ja juhlan aikoja. Ei ollenkaan huono vaihtoehto. En halua ollenkaan ajatella sitä sellaisena niin kuin huonona. No miten sä oot
miten sä oot tehnyt tämän itse? Sä oot kuitenkin niinku 10 vuotta harjoittanut paastoamista, jos mä oikein muistan. Kyllä. Niin sulla on nyt 10 vuoden, niin sä oot niin tämmöinen kokemusasiantuntija, että sulla on 10 vuoden paastokokemus, niin minkälaisia paastotipsejä? Ootko tehnyt jotain virheitä, mitä kannattaa välttää, ja joku on ollut erityisen hyvä juttu, se kannattaa tehdä, ja olisiko tämmöisiä tipsejä? No joo, varmaan, no en tiedä kuinka paljon itse olen tätä virhettä tehnyt, mutta kyllä mä nyt ainakin sanoisin, että kannattaa välttää semmoista ylimääräisen ankaraa paastoa, jos lähtee sitä kokeilemaan, näännyttää itseään ja huomaa, että ei hyvänen aika, tämä on ihan hirveetä. Eihän tässä edes jaksa niin isä meidän rukousta sanoa, eikä Raamatusta lukea jaettakaan. Niin kuin sanoin jo, että luterilaisen ymmärryksen mukaan se ei ole paaston tarkoitus, että mä näännytän itseni. Sitä nyt varmasti ainakin kannattaa välttää. No ehkä sitten toinen mitä nyt ajattelen ja minkä olen itse huomannut on se, että ei nyt kannata odottaa sitä, että kun mä nyt paastoon, niin se on jotenkin semmoinen järisyttävä kokemus tai sen hedelmät näkyy tosi niin kuin nopeasti ja hyvin tämmöisinä niin kuin suurina juttuina mun elämässä. Ei varmaan niin. Paastoaminen on aika arkista. Voi olla, ettei hirveästi huomaa, että no mitä tämä nyt auttaa. Mutta sitten saattaakin olla, että 10 vuoden päästä, niin kuin jo tuossa totesin, niin saattaakin huomata, että hetkinen, että on se nyt ainakin sen auttanut, että mä olen nöyrtynyt sanan edessä pohtimaan kutsumustani ja tuo arvojärjestystä, koska paastohan nimenomaan opettaa arvojärjestystä. Hei, toi on aika hyvä toi laini, siis että paasto opettaa arvojärjestystä. Niin. Koska siis sehän nimenomaan myös, koska arvojärjestys tulee esille meidän valinnoissa, ja ehkä voisi sanoa näin, että vapaissa valinnoissa. Että se, mitä me vapaasti valitaan, niin siinä näkyy meidän arvojärjestys. Joo. Ja tuommoinen, kun on tavallaan erityyppisiä paastoja, niin yksi, mitä mä mietin, on vaan just tämä, mikä mulla on tuossa kädessä. Että siis nyt tulee näitä tulevan psykologian opettajan fun facteja, että aika paljon ollaan myös psykologiassa herätty siihen, että älypuhelimet ja some vaikuttaa ihmisten kognitiiviseen kykyyn keskittyä. Että miten ihminen pystyy keskittymään ja suuntaamaan vapaalla valinnallaan omaa huomiotaan. Niin se, että ainakin itse jotenkin ajattelen, että varmaan joku tosi miten sanotaan, ajankohtainen paastokohde olisi just tämä, että rajoitukset puhelimen käytölle. Se voi sopia jollekin tosi hyvin. Niin. Ja voi olla jollekin itse asiassa isokin merkittävä kokemus. Joo, ajattelen näin, että voi olla hyvä paaston muoto. Muutama juttu vielä noista sun tipseistä, joita sä jaoit, että miten tehdä tämä homma fiksusti, ettei tule mitään ylimääräistä säätöä siinä. Niin mä vaan mietin, että kun on nuoria, varmaan kaiken ikäisiä, mutta ehkä nyt tällä hetkellä ajattelen nuoria, joilla voi olla ehkä taipumusta vaikkapa syömishäiriöiden kanssa kamppailuun, tai sitten voi olla erilaista semmoista, jotkut kamppailee esimerkiksi pakko-oireiden kanssa, että tuntuu, että pakko tehdä näin, pakko tehdä noin, ja vitsi, jos mä nyt teen näin, niin sitten tapahtuu jotain kauheata, ja sitten mulle tulee semmoinen juttu, että okei, no nyt pitäisi sitten kristittynä osata puhua paastosta sillä tavalla, että jos joku kamppailee syömisen kanssa, jos joku kamppailee pakko-oireiden kanssa, että se ei sit pahenna sitä asiaa. Ehdottomasti. Niin onko tästä jotain, mitä sä haluaisit vielä sanoa just tällaisille ihmisille? Joo, älä missään nimessä ymmärrä paastoa jonkinlaiseksi tämmöiseksi oman kehon muokkaamisen välineeksi. Se ei millään tavoin kuulu tämmöiseen alkuperäiseen ajatukseen paastosta. Äläkä myöskään ajattele, että kirkon paastoperinteen muodot sitoisivat sua, että sun täytyisi alkaa tällä tavalla paastoamaan. Sä olet täysin vapaa
siitä pakosta. Meidän kirkkomme ymmärrys on se, että tämmöiset määräaikapaastot ja niihin liittyvät suositukset ei ole välttämättömiä jumalanpalveluksen muotoja, ei sido ihmistä, eikä niiden noudattamatta jättäminen ole syntiä. Ne on Joo, hyvin keskeinen, ei ole syntiä. Ei ole syntiä, ei missään nimessä. Ne on hengellisiä apuja niille ihmisille, joille ne sopii. Niitä ne voi auttaa. Et välttämätöntähän on oikeastaan vaan olosuhteista johtuva paasto, eli semmoinen tilanne, jossa me Kristuksen nimen tähden joudutaan tilanteeseen, jossa meidän on luovuttava jostakin. Semmoinen tilanne on minusta niin kuin tämmöinen välttämättömän paaston muoto. Ja välttämätöntä on toki myöskin se, että me omassa elämässämme pyrimme kohtuuteen. Eli ei se aina onnistu. Hyveiden mielessä, että kohtuullisuuden hyvä. Niin, siis se, että me ollaan niin kuin kohtuullisia, että me pyrimme siihen, että me kulutamme ruokaa ja juomaa kohtuudella. Ei se aina onnistu, mutta siihen saa sitten aina taas palata. Ja tämähän on nimenomaan se syömishäiriöisellekin se viesti, että sä et saa syödä et liian vähän, mutta sun ei myöskään kannata syödä niin paljon, että sä voit huonosti sen syömisen takia. Vaan sun tulee syödä niin, että sä voit kokonaisvaltaisesti hyvin, että sulla on hyvä olla ja se ravinto pitää sun kroppaa kunnossa ja näin. Eli ei missään nimessä niin kun, tule ymmärtää paastoa väärällä tavalla, niin kuin tuossa pyrin kuvailemaan. Jotenkin tulee mieleen se, oliko se nyt sitten siinä Jesaja-jutussa, se oli hauska, kun siinä sanottiin, että mikä on se paasto, mihin Jumala mielistyy. Ja sitten siellä oli mainittu niinku se, että antaa niinku ruokaa nälkäisille. Niinku paastoa, mistä on se, että sä annat ruokaa ihmiselle, joka on nälissään. Aivan. Jotenkin sillä hauska, tai jotenkin mulla tulee niinku semmoinen ajatus, että ehkä tätä videoa vaikka katsoo joku, jolle tulee se, että hei, että ehkä tämä paaston aika tänä vuonna voi olla just se, kun sä itse asiassa syöt enemmän ja huolehdit itsestäsi paremmin. Että joskus todellakin voidaan olla ehkä siinä asemassa, että nyt vaan niinku todetaan, että hei, mun pitää huolehtia itsestäni paremmin. Tämä voisi olla myös tämä paaston aika semmoinen siihen itsestä huolehtimiseen herääminen. Ehdottomasti ihmiselle, joka kärsii syömishäiriöstä, niin sanon, että toivottavasti tämä paaston aika on sulle juuri tämmöinen aika. Niin. Se on kaunis ajatus. Ja tämä on ollut siisti ja silmiä avaava juttelu sun kanssa ja mä ajattelen, että olisi semmoinen kiva semmoinen niin kuin loppuajatus, jos sä jakaisit jotain niin kuin siitä sun omasta matkasta, että sä oot aloittanut 10 vuotta sitten, niin mitä sä kiteyttäisit tähän, että miten paastoaminen on juuri sun elämään vaikuttanut? No niin kuin sanoinkin jo tuossa, niin mun paasto on tämmöistä hyvin perinteistä paastoa. Mä lähden siitä liikkeelle, että mä luovun paaston ajaksi lihasta. Korvaan sen kala- ja kasvisruuilla. En paastoa näännyttääkseni itseni, vaan keskittyäkseni tärkeimpään asiaan, Jumalaan, syntien anteeksi antamiseen, kehittääkseni itsehillintää, pohtiakseni ja vastatakseni lähimmäisen tarpeisiin, rytmittääkseni elämääni paastoon ja juhlaan ja niin kuin pohtiakseni sitä oikeaa arvojärjestystä. Ja varmaan voi sanoa näin, että mulle se suurin on ollut se, että kun paastosta on tullut osa mun elämää, niin näiden asioiden reflektoimisesta ja niin kuin oman elämänsä pohtimisesta ja tämmöisiin hyveisiin pyrkimisestä on sitä kautta tullut ainakin isompi osa mun elämää kun ne on ollut aikaisemmin. Et nyt on muutama jakso, jolloin mä aivan erityisesti niin kuin funtsin ja pyrin niin kuin etsimään voimaa toimia
oikeudenmukaisesti ja niin kuin, lähimmäiseni parhaaksi. Joo. Kyllä mä ajattelen, että siitä on ollut mulle kristittynä hyötyä, koska mehän haluamme kristittyinä pysyä hengellisesti terveinä. Niin. Ja jos me löydetään joku tapa, joka meitä auttaa siihen, niin hyvä. Nimenomaan hyvä. Joo. Joo, tämä arvojärjestysjuttu, mä otan tämän niin sellaisena niin oppimiskokemuksena johonkin tuonne mun niin muistiin, että just niin se arvojärjestys, niin sehän tulee tänä aikana jotenkin erityisen selkeästi. Saadaan rukoilla sitä, että Jumala auttaa meitä kaikkia löytämään se oikea arvojärjestyksen meidän elämässä. Kyllä. Teemu Haataja, kiitos juttelusta. Tämä oli hyvin mielenkiintoista. Ja sulle, joka katsot tätä videota, niin yhtä lailla kiitos, että olet tullut mukana. Jos sä haluat, niin sähän voit tukea Freda 42 toimintaa. Tuossa videon kuvauksessa löytyy asianmukaiset lahjoituslinkit, niin voit laitella sitten sinne vähän paastorahoja sitten tulemaan. Ja haluan rohkaista sua. Pidä huolta itsestäsi. Eti sitä, mikä on oikea arvojärjestys meidän ihmisten elämässä, jotta meidän suhde Jumalaan ja meidän suhde muihin ihmisiin ja meidän suhde itseemme voisi tänä paaston aikana ja sen jälkeenkin voida mahdollisimman hyvin. Tämän jälkeen tulee vielä pastori Martti Haverisen loppuhartaus näihin tunnelmiin. Mä oon Mikael Nuohoda, kunnia olla täällä sun kanssa. Moikka. Meillä ihmisillä on sellainen ominaisuus, että jos ei syö pitkään aikaan, niin tulee nälkä. Niin kävi myös niille lukuisille ihmisille, jotka tulivat kuuntelemaan Jeesuksen opetusta. Mitä Jeesus teki? Hän teki ruokkimisihmeen. 5 leipää ja 2 kalaa, ja hän ruokki niillä 5000 miestä ja siihen naiset ja lapset päälle. Mitä jos sinä tekisit vastaavanlaisen ruokkimisihmeen? Miten sulla kävisi? Nousisiko vähän päähän? Alkaisiko miellyttää ihmisten antama huomio, suosio? Saisitko siitä lisää itsellesi faneja? Vai miten sulla kävisi? Jeesus ei tullut tähän maailmaan etsiäkseen itsellensä faneja. Mitä hän teki? Hän lähetti väen pois, ja kun ihmiset olivat lähteneet, hän nousi vuorelle rukoillakseen yksinäisyydessä. Hän nousi vuorelle rukoillakseen yksinäisyydessä. Me saatetaan olla ehkä semmoisia, että me kaivataan sitä huomiota, me kaivataan sitä, että meitä ihaillaan, meitä fanitetaan, meitä digataan, meitä tykätään. Mutta Jeesus nousi vuorelle tämmöisen episodin jälkeen rukoillakseen yksinäisyydessä. Ja se on aivan mahtavaa. Myös sua kutsutaan paaston aikana lähempään yhteyteen, rukousyhteyteen Jumalan kanssa. Jeesus jäi kaikkeen yksin silloin, kun hän oli ristillä. Silloin hänellä ei ole enää siinä edessä suurta fanikuntaa, niitä, jotka haluaisivat hänestä tehdä kuninkaan. Hän oli täysin pilkan kohteena. Mutta Jeesus jäi yksin siinä tilanteessa, että sinulla olisi aina yhteys Jumalan kanssa. Hän on sovittanut sun synnit, että sulla olisi rauha Jumalan kanssa. Sinä saat lähestyä Jumalaa ja kutsua häntä isäksi. Ja se on mahtavuutta myös tänä paaston aikana. Me saadaan jättää ehkä semmoisia asioita omasta elämästä pois, mitkä tuntuu, että me tarvitaan niitä. Me tarvitaan ihmisten huomiota, me tarvitaan jotain, että ihmiset fanittaa tai muuta. Mutta saadaankin rukoilla yksinäisyydessä. Saadaan rukoilla meidän isämme, joka on taivaassa. Kristuksen tähden. Rukoillaan. Kiitos rakas Jumala siitä, että sinä kutsut monin eri tavoin lähempään yhteyteen sinun kanssasi. Kiitos Herra siitä, että Kristus on sovittanut ristillä kaikki syntimme ja Herra, me olemme vapaat. Me olemme vapaat synnin, kuoleman ja paholaisen vallasta. Herra, kiitos siitä, että tämä paaston aika saa johtaa meitä lähemmäs sinua ja odottaa sitä
kristikunnan suurinta juhlaa, pääsiäistä. Herra, ole meidän kanssa, siunaa Fredan ja Kakkosta, siunaa koko pääkaupunkiseutua. Kutsu ihmisiä sinun yhteyteesi. Kristuksen nimessä. Aamen.